No, se oli kokoomukselainen ja kyllä ne tuntuu, että ne siellä, en tiedä pantiinko siihen passiin ylhäällä vai mitä, että ne siellä tiedettiin mikä se miespariskunta on. Toinen kommunisti ja toinen kokoomukselainen. Että se oli mielenkiintoinen pariskunta sikäli. Joo, se oli ystäviä, joo. No, kumpakin niin oli valokuvaajia, joo. Esko oli jo vähän ennemmin kuin mitä me niin, alkasimme. Sitten me alkasimme silloin 57, kun tultiin Kyröihin. Kulkuhan näyttää ihan siltä kuin olisimme tänä päivänä lähdössä pikkuautolla kaverien kanssa Venäjälle, niin kuin muutaman 10 kertaa olemme tehneet. Ja kun kyseessä on vielä amerikkalainen letukka, niin sitä ihmeellisemmältä se tuntuu. Se tiehän on Raja-Joosepista Murmanskiin johtava tie. Siinä näkyi tietenkin rajanylityspuomit ja sen jälkeen hienoa jäkäläkangasta, jota siellä Luttojoen rannalla tänä päivänäkin nähdään. Ja ensimmäinen vesistö, mikä tuli näkyviin, oli ymmärtääkseni vanha Nuorttijärvi, joka on laajentunut sitten täksi Ylä-Tuloman voimalaitoksen patoaltaaksi ja pinta-ala moninkertaistunut. Kyllä se mielenkiintoinen se oli ehdottomasti ja jo alun perinkin sinne lähtien oli mielenkiintoinen ja jännittävä. Joo. Ei se peljännyt sitä yhtään, että kyllä se vain uteliaisuutta oli suurin. Entäs sulla itsellä, kun sä jäät kotia? Että... No, en mä tiedä. Mun on niin paljon pitänyt jäädä kotia. Niin, joo. En mä muista, jos yhtään soittelikokaan, kun ei ollut kännyköitä siihen aikaan. Sitten Tankavaarasta taisivat soitella sitten. Kun sitten matka jatkui, alkoi näkyä uudelleen vettä, niin se oli todennäköisesti jo tätä Kuola-vuonoa ja pitkän sillan tunnistin Kuolan vanhan luostarialueen lähellä olevaksi sillaksi, josta mennään sitten sieltä länsipuolelta itäpuolelle. Ja sen jälkeen sitten alkoikin näkyä jo kuvia Murmanskin kaupungista ja niissä nyt ei oikeastaan mikään rakennus näyttänyt tutulta. Siellähän on hyvin paljon samannäköistä katunäkymää tänä päivänä. Mitään länsimaisia mainoskylttejä ei tietenkään kyllä näkynyt. Se on tosiaankin kummallista. Tiedämme kaikki, mitenkä valvottua matkat Neuvostoliitossa oli. Ensimmäiset turistimatkat alkoi 50-luvulla. Ne olivat hyvin valvottuja. Omalla autolla matkustajien täytyi yöpyä vain harvoissa sallituissa
paikoissa tai leirintäalueilla. Ja matkan varrella oli säännöllisin välein vartiointia, jotka ilmoittivat, onko kellonaika oikea, jolloin tämä auto ohittaa kyseisen pisteen. Ja nyt näytti siltä, että he todellakin ajavat aivan niin kuin tänä päivänä ajettaisiin tuo reitti. Kyllä täytyy ihmetellä. Kyllä ne siellä oli mun mielestä siellä rannassakin kävellyt, mutta sinnehän ei kovin väännyt sinne satamahan muistaakseni, että se oli jännittävää siellä. Ja kun meillä oli se iso auto, se letukka, kun ne niin kierti kakarat ja sormenjälkiä, se oli täynnä, kun ne kotiin tuli. Se niin auto, kun se oli Amerikan rauta. Kun ne katsoo yläkerrasta, kun oli hotellihuoneessa sinne alhaalla, kun ne oli niin ympäriinsä ihmisiä täynnä. Silloinhan vuonna 1963 maailma oli ydinsodan partaalla Kuuban tapahtumien vuoksi. Ja tiedetään hyvin, että tämä on lisännyt paitsi sodan uhkaa, myöskin valvontaa ja epäilyksiä ja vakoilutapahtumia. Eikä siitä nyt ollut sitten kuin 5 vuotta. Kylmä sota oli edelleenkin voimissaan ja nämä kaverit vaan painelee letukalla Murmanskiin. No siitä mä olen kyllä lähes varma, kun tiedän, että hän oli jonkin sortin kommunisti. Muistelmakirjallisuudessa kerrotaan kyllä, kuinka tällaiset yhteydet vaikuttivat. Tiedämme hyvin, että esimerkiksi Karjalan kannas ja luovutettu Karjala yleensäkin oli kiellettyä aluetta, mutta suhteilla sinne on kyllä päässyt. Ja luullakseni juuri kommunisteilla tai sitten Suomi-Neuvostoliitto-seuran jäsenyyden avainhenkilöillä on ollut mahdollisuutta tällaisia suhteita hyväksi käyttää. Niin, ja niillä piti olla, sekin, joku vastaan ottamassa, mutta ne ei hoksannut, niillä piti siellä, mutta se meni ohitte se, että niillä piti olla johonkin vastaanottaja. Joo, mutta se jollakin lailla sotkeentuu sitten. Että se oli joku sotku siinä oli, että ne ei sitten niin kuin rookannut toistansa siinä, jotka vastas oli siellä. Tiedetään jälleen muistelmakirjallisuudesta, että mikäli auto päästettiin muilta kielletylle alueelle, mukaan tuli aina joku, oli titteliltään sitten opas, mutta todennäköisemmin KGB:n agentti, valvoja joka tapauksessa. Ja ainakaan kuvista päätellen autossa ei näy ketään venäläistä, tai sitten hänet oli aina rajattu kuvasta pois. Erikoisempi ja merkityksellisempi asia on sitten se, että heidän piti ilmoittautua, mutta tämä tapaaminen ei koskaan tapahtunut. Tämän luulisi olevan kommunistiksi tiedetylle Luomalle hyvinkin kiusallinen juttu. Hänen, jos kenenkään, olisi tietenkin pitänyt tästä tapaamisesta huolehtia, mutta vielä kiusallisempi se varmaan oli sitten sille neuvostoliittolaiselle henkilölle, jolle oli annettu tehtäväksi tavata nämä. Peräti merkillistä, että tällainen tärkeä kohtaaminen valvonnan kannalta ei sitten toteutunutkaan. Kun vielä ajattelen niitä matkoja, joita itse olen tehnyt sitten Neuvostoliiton romahduksen jälkeen sinne, niin
niin jos niilläkin matkoilla minun olisi pitänyt jossain vaiheessa ottaa yhteyttä venäläiseen virkamieheen syystä tai toisesta, ja tätä yhteydenottoa ei olisi sitten tapahtunut, niin kyllä minä ainakin olisin jännittänyt paluumatkalla Suomeen sitä, että pääsenkö minä Venäjältä ulos, kun tätä tapaamista ei tapahtunut. Kun näin tämän filmin ensimmäistä kertaa ja tiesin, että se on vuonna 1968 kuvattu, niin tuli kyllä väistämättä mieleen Ylä-Tuloman voimalaitostyömaa. Ja onko sillä ollut jotain merkitystä tähän matkaan? Olen monen voimalaitostyömaalla työskennelleen henkilön kanssa asioista keskustellut. Ylä-Tuloman voimalaitostyömaa, joka oli valtaisa rakennusurakka, allekirjoitettiin joskus 1950-luvulla ja työt pääsivät alkamaan vuonna 1961 ja valmistui ainakin suomalaisten osalta vuonna 1965. Niin, voisi ajatella, että kun siellä kerran suomalaiset oli, ehkä silloin ajateltiin, että nyt kaikki vapautuu ja nyt sitten lähdetään mekin katsomaan sitä aluetta. Tässä on varsinainen Murmannin kaupunki. Se on rinteelle rakennettu, oikeastaan hyvinkin kaunis kaupunki Kuolanvuonon itärannalla. Murmansk on kansainvälinen satamakaupunki, mutta sitten tämä suljettu sotilaskaupunkialue, tai nämä alueet, niin ne ovat tästä pohjoiseen. Venäjän pohjoisen laivaston esikunta oli aikanaan tässä Poljarny-nimisessä paikassa. Se on edelleenkin tärkeä pohjoisen laivaston tukikohta, mutta laivaston esikunta on siirtynyt tähän alueelle ja paikka on nimeltään Severomorsk. Kyllähän meillä tietenkin Neuvostoliitosta väärää tietoakin oli. Meillä oli ehkä hyvinkin oikeaa tietoa näistä vainoista, Stalinin vainoista ja myöskin toisen maailmansodan jälkeisistä vankileireistä. Muun muassa Parvilahden Berian tarhathan paljasti ne vielä silloin 50-luvulla hyvin. Tässä mielessä me kyllä tiesimme Neuvostoliitosta tätä vaino- ja sortopolitiikkaa aika hyvin. Sen sijaan emmehän me mitenkään tienneet, kuinka heikoissa kantimissa tämän valtakunnan talous on, tai ainakin menossa kohti romahdusta, joka sitten lopulta tapahtui silloin 1991. Kyllähän meillä vääriä käsityksiä naapurivaltioista voi olla muistakin. Mehän luulemme, että Ruotsin sotalippu on valkoinen risti valkoisella pohjalla ja märättävät silakat ennen syöntiään, mutta onko se totta, niin se on sitten toinen juttu.
Moukan tuurilla vai ei? En usko, että lähtivät sinne kokeilemaan Moukan tuuria. Ei sitä nyt sentään Neuvostoliittoon lähdetty kokeilemaan. Mutta sen sijaan voin sanoa, että kun he sieltä näköjään ovat hengissä tulleet ja tuolla Letukallaan takaisin, niin kyllä heillä Moukan tuuria matkan varrella on ollut.